Tervehdys! Tässä pätkässä olisi nyt esittelyssä erilaisia vaihtoehtoja kotisivujen toteutukseen. Mulla on tullut tosi paljon kyselyjä siitä, että mitkä on niin kuin pienen yrittäjän edulliset ja helposti itse ylläpidettävät sivut. Ja sellaista ihan yhteismitallista vastausta on vaikea antaa, mutta käyn muutaman vaihtoehdon tässä nyt läpi, jos se yhtään auttaa siinä valinnassa. Tässä eka osassa vertaillaan vähän sen, minkälaisia vaihtoehtoja on sekä tähän WordPress-pohjaiseen tekemiseen että sitten valmiisiin kotisivualustoihin. Et molempia vaihtoehtoja on ja molemmilla on etunsa ja haittansa. Niin käydään ensin läpi sitä vähän, että mitä on olemassa, ja sitten seuraavassa osiossa tulee muutamasta sellaisesta ratkaisusta vaihtoehtoja, mitkä mun mielestä on ihan pienyrittäjälle toimivia ja edullisia. Ajatellen sitä kokonaisuutta, että se liiketoiminta elää, ettei se ole ihan semmoinen staattinen postikortti. Ensimmäisenä voitaisiin katsoa sitä, että minkälaisia sivustorakentajia on käytettävissä ja suurin piirtein mitä niiden kustannus kuukausitasolla on tai vuositasolla. Kaikkein suosituin valmis rakennusalusta varmaan tällä hetkellä on tuo Wix, mikä on ollut pitkään. Se on 5 vuotta ollut ehkä semmoinen kärkitoimija, amerikkalainen firma, ja siinä pienet sivut pystyy tekemään noin 12 € kuukausimaksulle US-dollareissa. Se on $12, se ei ihan hirveästi eroa siitä euroissa. Sitten jos siihen halutaan kauppaominaisuutta, niin hinta pompahtaa aika rajusti, eli sitten noustaan 30 kuussa. Et semmoiselle toimijalle, jolla ei vielä ole kauppaa, joka haluaa lähinnä tämmöistä niin kuin kaunista sivustoa, esitellä tuotteita ja palveluja, mutta kauppa on joko muualla tai sitä ei ole, niin tämä on ihan toimiva ratkaisu. Et sinänsä ylläpidetystä sivusta tuo 12 per kuukausi niin ei ihan mahdoton ole. Ainoastaan niin miinuksena voi sanoa, että tämä on täysin englanninkielinen pohja. Google kääntää kyllä sen nykyään jo hyvin hyvälaatuiselle suomen kielelle. Vielä 5 vuotta sitten se oli aika kökkäsuomea, mutta nyt alkaa olla ihan hyvä, että pystyy tekemään, vaikka ei osaisi englantia. Sitten tämä Webnode on semmoinen, mikä on ehkä pienyrittäjien keskuudessa tällä hetkellä suosituin. Siinä on hyvin yksinkertainen käyttöliittymä, helppo muodostaa ihan fiksun näköiset sivut ja eikä ole hirveän paha hintainen. Siitä löytyy myöskin ihan ilmainen versio, joka tulee semmoisella sijansaksa osoitteella, eli silloin siinä ei ole niistä omaa domainia olemassa. Tämä hinta, mikä tuossa on pienelle sivulle esitetty, niin sisältää jo sen oman verkko-osoitteen, eli esimerkiksi yritys.fi. Halvemmat versiot, niin siinä täytyy ostaa se erikseen. Siellä on yksi halvempikin versio, missä voi ostaa se verkko-osoitteen, se on 4,5 € kuukaudessa, mutta siihen ei sisälly mitään analytiikkadataa oikeastaan. Eli se on hieman könkö sille, että jos haluaa yhtään seurata sitä oman yrityksen kehittymistä, niin tämä on se ensimmäinen, mistä saadaan jonkunnäköistä analytiikkaa sille fiksusti ulos. Sitten jos siihen tehdään maksuominaisuuksia, eli jonkunlaista tuotemyyntiä, olkoon vaikka lippuja tai mitä tahansa tämmöistä muutama tuotteen kauppa, niin silloin se hinta nousee 13,5 €. Ja tämä on minun mielestä ehkä näistä nyt semmoinen aika hyvä ja edullinen paketti. Sitten Domain-keskus on lanseerannut omaan tämmöisen kotisivukoneen, muistaakseni se on nettisivukoneen nimellä. Näitä kotisivukoneita olemassa paljon muitakin. Hintaluokka pyörii suunnilleen tuossa samassa. Eli tällä Domain-keskuksella tämä hinta on pienille sivuille vähän vaille 6 € kuukaudessa. Ja sitten jos siihen tulee maksuominaisuuksia, niin 10,90 kuussa. Zonerilla on vastaava paketti 10 kuussa pienille sivuille ja sitten pienelle kaupalle 25 € kuussa. Näissä hintaero selittyy jonkun verran sillä, että minkälaista se on se niin kuin nopeus siellä. Eli siellä on palvelintilaa käytetään eri tavalla ihan näissä pienemmissä paikoissa ja halvimmissa, niin ne nopeudet saattaa olla pienemmät ja samaten tallennustilat saattaa olla pienemmät kuin näissä kalliimmissa. No sitten WordPress on ihan erilainen kuvio, koska heillä ei ole minkäännäköistä kuukausimaksua, tai kun tämä on itse ylläpidettävä sivusto,
niin siinä ei ole kenellekään maksettavaa kuukausimaksua, ellei erikseen osta sitä palvelua. Eli sitten voi sopia jonkun yrittäjän kanssa, että jos joku hoitaa sen päivittämisen ja ylläpitämisen siellä, ettei tarvitse itse mennä muuta kuin katselemaan, että kuinka nätit sivut on ja kaikki toimii, niin siitä joutuu sitten vuosimaksuja maksamaan. Et esimerkiksi mitä itse olen nyt hallinnoinut näitä sivuja ja pitänyt yllä niitä, niin ne pyörii jossain 10 kuussa pyöreästi se kuukausimaksu. Eli hyvin mennään samoissa tuolla näiden valmisrakentajien kanssa. Se mikä ero on tuossa WordPressissä, niin siinä se kauppaliikenne ei nosta sitä hintaa yhtään. Eli se ylläpito on aivan sama, oliko siellä kauppa tai ei. Kun se sivu on kerran rakennettu, niin se teknisesti on sama. Ja siitä kauppalisäosasta ei mene mitään lisäkustannuksia. Sitten on tämmöinen, mitä jotkut toimijat sanovat suorastaan roistoksi. Minä en nyt tällaisiin termien käyttöön lähde, mutta jos kuukausihinnoittelua ja aloitusmaksuja vertaa noihin aikaisempiin, joissa ei siis ole aloitusmaksuja, niin onhan tuo nyt kaupan rakentamisesta 2200 € aloitusmaksuja ja 88 € kuukaudessa, niin hieman eri luokkaa kuin nämä muut. Ja tätäkin aika monet käyttää. Ei se sen parempi ole kuin nämä muutkaan tänä päivänä. Tekoäly on hirveän isossa roolissa nykyään noissa näkyvyysasioissa, niin nämä isot toimijat, jotka tekee esimerkiksi Wix, Webnode, Zoner, niin niissä on kyllä ihan laadukas sitten se kävijäliikenteen seuranta ja muu tämmöinen, minkä perusteella pystyy markkinointitoimia tekemään. No sitten jos mennään tämän WordPressin osalta katsomaan vähän, että mitä se kustantaa sitten se kuukausimaksu siellä eri web-hotelleissa, niin halvimmillaan WordPress-sivut saa 3-4 euron kuukausihintaan. Eli silloin siellä on mahdollisuus laittaa kotisivut, joissa on jo erilaisia lisäominaisuuksia. Sanotaan perussivusto onnistuu tuommoisella muutaman euron hinnalla. Sinne voi laittaa yleisen esittelysivun ja pari lisäsivua, yhteystiedot, tämän tyyppiset. Ja tämmöinen sivusto oikeastaan tehdään sitten tuommoisella kurssilla tuossa myöhemmin, eli miten se käytännössä toteutuu ja minkälainen se on. Sitten jos siihen laitetaan kauppa kylkeen, niin niistä menee vähän isompi webhotellimaksu. Eli tässä näkyy sitten nyt muutamasta toimijasta nämä hinnat, joilla on erilaisia kauppavaihtoehtoja. Nämä hinnat suoraan ole missään mielessä yhteismitallisia, koska jokaisella toimijalla on hieman eri painotus niihin omiin teknisiin ominaisuuksiin. Toisella saattaa olla enemmän jotain palvelintilaa, toisella saattaa olla enemmän sallittua liikennettä ja niin edelleen. Siellä on hyvin eri tapaiset ne käsittelyt, mutta se hintaluokka suurin piirtein tuossa kertoo sen, että ei ne hirveästi vaihtele. Siellä on nämä päätoimijat, mitkä on saaneet parhaita arvosteluja, niin on Domain Hotelli Hosting palvelut, Zoner, Hostani, Sellit.org. Näitä ainakin nämä asiantuntijat nostaa aika korkealle ja ehkä tällä hetkellä niin suosituin sivupohja on tuo Zoner. Et sillä on nopeat palvelimet ja hyvät tietoturvaominaisuudet ja kaikki nämä, mitä tässä on esillä, niin on Suomessa olevia toimijoita. Jos ottaa jostain eurooppalaiselta toimijalta, niin voi saada halvemmallakin jollain parilla eurolla kuukaudessa, mutta minä nyt otin tähän vertailuun kotimaiset toimijat. Ja tämä on ihan yhtä hankala valita, kun on esimerkiksi vertailla jotain vakuutuksia tai vaikkapa isommassa mittakaavassa talopaketteja, että kun sisältö on jokaisella niin erilainen, niin ihan ne omat tarpeet oikeastaan ratkaisee, ja silloin, jos sitä valinnan vaikeutta on, niin kannattaa ehkä joltain asiantuntijalta kysyä. Tuossa on hyvä opas, tämmöinen vpopas.fi, niin siellä on asiantuntijoiden kirjoittamia artikkeleita, mistä saa kyllä niin kuin käsityksen sen, että minkälaisia nämä on nämä palvelut, ja mitä se oma tarve voisi sitten siihen rinnastettuna olla. Noin näppituntumalta sanoisin, että mihin tahansa ihan pieneen sivustoon käy minkä tahansa näistä tämä halvempi versio, eli siinä on silloin yhteydenottosivut, etusivu, palvelusivu ja ehkä joku muukin sivu vielä siinä. Ja sitten taas tämä pieni kauppa sisältää sen, että sinne voidaan rakentaa joko tämmöisellä Elementor-sivurakenteella pieni kauppa, tai sitten ihan sellainen kuin puhtaasti WordPressin päälle pelkkä WooCommerce-kauppa.
niin tuohon pieneen osaan niin mahtuu kyllä jo, sanotaan semmoinen joku muutama 100 tuotetta varmaan saa sinne. Et monille se on ihan riittävä. Isoja järjestelmiä sitten, jos tehdään tämmöisiä tuhansien tuotteiden kauppajärjestelmiä, niin sitten puhutaan eri luokan palveluista. Ja samaten, jos on jotakin jäsenkirjautumisia ja erilaisia lisäpalikoita siellä niin kuin monimutkaisempaa järjestelmää, niin sitten melkein lähdetään noissa sivustoratkaisuissakin alkaen pieni kauppa ja siitä ylöspäin. Mutta tutkikaa. Tässä nyt oli tämmöinen karkea yleiskatsaus ja lähden seuraavassa pätkässä sitten näyttämään vähän noiden palveluntarjoajien puolelta. Käydään läpi, miten rakennetaan toi Webnode-sivusto. Ja sille tehdään mallisivu siitä. Ja mä voisin näyttää myöskin ton Wixin avulla, että miten sieltä tehdään sivusto. Ja samaten tehdään WordPress-perussivusto. Et ei muuta kuin sivustelemisiin.